kengät, kun näkyy se kuvaaja olevan taas talossa. Toi kanssa. Aikune kiiltää. Hienoa, voisi lähteä vaikka tanssiaisiin. Jep. Hyvä. Hyvä. Ei, nyt se kenkään jää taas. Moikka. Tällä viikolla eduskunnassa on puhuttu tietysti työllisyydestä. Perusongelmahan Suomessa on se, että meillä ei ole riittävästi tällä hetkellä työpaikkoja. Sen vuoksi hallitus on ajanut kilpailukykysopimusta ja sellaisia veroratkaisuja, jotka tukevat yrittäjyyttä ja työllisyyttä. Itse kiinnitin salissa huomiota opposition epäälyllisyyteen ja epäjohdonmukaisuuteen. Kun hallitus esittää työttömyysturvan keston lyhentämistä, niin oppostio julistaa, montako työpaikkaa syntyy sillä, että työttömyysturvaa leikataan. Ei yhtään. No, ei tietystikään. Mutta tämä sama oppostio on riemuissaan, kun on säädetty tämä 300 euron suojaosuus työttömyysturvaa, ja se todistaa, miten tuhannet ja jopa kymmenet tuhannet ihmiset ovat tämän suojaosan puitteissa voineet ottaa töitä vastaan. No montako työpaikkaa on synnyttänyt tämä suojaosan luominen? Eihän se sinänsä tietystikään ole synnyttänyt ensimmäistäkään työpaikkaa. Ja sitten on nämä perustulouskovaiset. Ne taas kertoo, että kun tulee tämmöinen perustulo, niin voidaan tehdä silpputyötä ja määräaikaista ja väliaikaista työtä. No montako työpaikkaa synnyttää itse perustulon luominen? No ei tietystikään yhtäkään, jos ei oteta huomioon jotain Kelan tutkijoita ja vastaavia. Itse asiassa mikään näistä ei sinänsä luo yhtään uutta työpaikkaa, mutta kaikissa näissä on kyse samasta asiasta, eli työnteon kannustimista. Tästä asiasta ei pidä syyllistää työttömiä, vaan nimenomaan meitä päättäjiä, jos ja kun olemme luoneet ja sallineet sellaisia kannustinloukkuja, että työnteon vastaanottaminen ei kaikissa tilanteissa valitettavasti ole mahdollista tai ainakaan kannattavaa ja kannustavaa. Itse olen vaan kiinnittänyt huomiota, että joku raja se pitäisi olla opposition epäälyllisyydellä ja epäjohdonmukaisuudellakin. Toivotaan sitä jatkossa. Moi! Ai niin, ihmettelitte varmaan mikä tää on. No, on hyvä, että rakennusmiehet unohti tämän betonilohkareen remontissa tähän. Siitä on saanut hyvän taustan tämmöisiin erilaisiin juttuihin. Moi!